Niin se on sitten maanantaipäiväkin pikkuhiljaa täällä Sierra Leonessa taipumassa iltaan. Aurinko laskee ihan tuossa Kotvasen kuluttua tuolla taustalla residenssin kanttiinissa. Paikalliset jampat keskustelee päivän tiimellyksen kuvioista. Meikäläinen on viettänyt tänään tällaisen kenttävapaa-päivän, tehnyt lähinnä toimistohommia. Ei tätä oikein etäpäiväksi voi sanoa, kun on jo aika etäällä muutenkin kotoa ja varsinaista työpistettä Pasilaan. Mutta tää on kai semmonen etäpäivä. Vai miten tää nyt määrittelisi? No, oli miten oli, näin on. Tänään ei kentälle pystynyt lähtemään ihan siitä syystä, että iski se perinteinen, kun mikään muu ei pysy sisällä kuin rapalapäivä. Mutta tuottelias päivä tämä on ollut joka tapauksessa. Tässä on päivän aikana tullut kirjoitettua paljon asioita ylös ja tehtyä jopa vähän tarinan tynkääkin. Toivottavasti huominen päivä on vähän parempi. Toivottavasti huomenna pääsen muun tiimin kerran kentälle taas. Ja toivottavasti löydetään jotain uutta ja ihmeellistä kerrottavaa suomalaisille täältä länsi-afrikkalaisesta Sierra Leonesta. Aurinko voisi laskea pikkuhiljaa, niin tulisi pikkusen viileämpi. Tänään on ollut ihan hirvittävän kuuma päivä jälleen kerran. Ja kun täällä on periaate se, että päiväaikaan ei ole sähköt päällä. Sähköt tulee päälle tuossa noin 40 minuutin kuluttua, eli kello 19. Generaattori pyörähtää hyrräämään ja sitten käynnistyy ilmastointilaitteet ja tuolla sisälläkin saa lämpötilan laskemaan tuosta tämänhetkisestä ehkä 27 asteesta jopa semmoisiin siedettäviin lukemiin. Ulkonahan täällä tänään on ollut semmoinen varmasti plus 35 astetta vähintään. Erittäin kuuma, lähes pilvetön taivas ollut koko päivä. Mutta ei pidä valittaa, Koto-Suomessa on varmasti paljon viileämpi juuri tällä hetkellä, joten kohti huomisia seikkailuja palataan taas asiaan. Se on moro!